Moi! Mä oon Janne Kaperi. Tää jakso on tehty yhteistyössä Traegerin kanssa. Tänään asennetaan sekä kokeillaan Traegerin Pro 575 sekä Ranger-mallin grilliä. Molemmathan käyttää polttoaineen kovapuupellettiä. Traeger onkin maailman myydyin puilla toimiva grilli. Se ei ole pelkästään aidolla tulella toimiva grilli, vaan ruoanlaittokeskus. Siinä voi paahtaa, hauduttaa, leipoa sekä barbecue-grillata. Grilliä voit ohjata laitteen kyljessä olevasta yksiköstä tai sitten jopa kännykän kautta etänä. Aito tuli parantaa luonnosta ruoan makua sekä puun luonnollinen kosteus pitää sen mehukkaan. Eiköhän lähdetä kokeilemaan. No niin, mitä sieltä löytyy? Starthere. No sehän on helppo. Sieltä löytyy paistomittari, sieltä löytyy ohjeet, sieltä löytyy ruuvit. Näin. Traeger. Sitten tältä alta löytyykin tää itse grilli ihan kaikessa komeudessa. Ja sitten se lähtee. Dun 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 dun. Kun oot saanut kahvan kiinni, niin seuraavaksi käännetään grilli ympäri, että pääset jalkoja kiinnittämään. Niin siihen on hyvä, että nämä, mitä paketissa tuli, nämä pahvit. Tuo on tuossa ja tän laitat tähän. Sitten siinä tuli myös tämä iso muovi, niin nyt kannattaa suojata sitä, ettei tule mitään jälkiä tähän grilliin, kun kääntelet sitä tässä ympäri. Näin. Käännä tästä. Rauhassa siihen. Ja sitten se grilli asettuu tuon päälle aika tolleen kivasti. Näin. Ja siitä syystä näin päin käännetään, koska suurin painohan on täällä. Niin se sitten helpottaa tätä kääntämistä. Nyt se on siinä hyvin ja pääset asentamaan jalkoja. Tässä jalkojen asennuksessa on hyvää, koska täällä on tuota värikoodaus. Eli täällä on sinistä, oranssi, vihreitä, violetti ja jaloissa sitten kanssa samalla tavalla värikoodattu sekä numeroitu nämä. Eli nyt et pysty kyllä menemään vikaa, laitat vaan oikealle paikalle ja kohta pääset grillaan. Sitten laitetaan sivuille nää kiinni. Ja sit käännetään tää taas ympäri. Tässä vähän esimerkki, että minkälaisia lisävarusteita löytyy. Eli on nimittäin grillihuppua, on sensoria, mikä ilmoittaa sun kännykkää, että milloin tuota pelletit lopussa. On pellettisankko, on tuommoista ritilää, pellettisankko, huppua, sitten erilaisia mausteita, on tuota koukkuja, essua, patakinnasta, työkaluja, erilaisia tämmöisiä ritilöitä, paistoritilöitä, rasvapellin suojuksia. Sitten löytyy tuohon grillin eteen tämmönen pöytä. Ja sitten tietenkin on paljon erilaisia pellettejä. Nyt me isketään kaikki nämä lisäosat tuohon kiinni ja sitten ruvetaan rillaa. Ensimmäiseksi ruvetaan nämä ruuvit täältä sivusta irti. Tää tulee siis pöydän kantin tähän näin. Tää ei voi laittaa kuin yksin perin. Siellä on reijät valmiina ja ruuvitkin oli valmiina, niin laitat se silleen, miten se siihen kuuluu mennä, eli näin, ja toiselle puolelle sama juttu.
Tällainen osa menee tänne pellettisäiliöön. Tää vähän sekoittaa tätä. Ja sitten estää sen, että kun ne pelletit sieltä vähenee, niin ei sitten holvaa semmosia niinku pellettiholveja. Että se niinku nätisti ja tasaisesti sitten toimii ja tulee ne pelletit tonne palotilaan. Täällä on kaksi ruuia. Eka irrotetaan ne. Näin. Sitten laitetaan tää tänne paikalle. Juurikin näin. Ja sitten ruuvataan vaan ruuvit takas kiinni. Se on valmis. Sitten pellettejä sinne seuraavaksi. Katsotaan vähän toimintaperiaatetta. Eli tänne menee pelletit. Niitä voi laittaa vähän reilumman puoleisesti. Tuolla pohjalta näkyy toi ruuvi. Tässä kun kuvaa, että se sitten pyörii, niin se kulettaa niitä pellettejä tänne näin. Tätä purkilla on pitkin tänne. Ja sitten täällä näkyy tää ruuvin pää. Niin tuosta ne tippuu tänne palotilaan. Siinä on sitten sytytin, mikä aina sytyttää ne. Ja sitten tuossa ne palaa, siinä on hiljaisella liekillä. Ja sitten tähän päälle tulee se rasvapelti. Ja sen päällä on sitten ritilet, missä kokkautuu ruoka. Tässä on tynnyrimuoto, mikä sitten takaa sen, että ne lämpö ja kaikki savut sitten kiertää optimaalisesti siinä ruoan ympärillä. Tämä ei ole ihan ympyrä, koska tässä on tämä yläritilä ja alaritilä, niin tähän saa vähän enemmän tilaa, kun se vähän typistetään täältä sivuilta. Ja sitten niin kuin, se antaa korkeussuunnassa enempi tilaa sitten kaikille ruuille. Tän yläritillä voi ottaa tästä pois. Eli silloin kun kokkailet jotain isompaa, että sä tarvitset koko tilaa, niin otat yläritillä ja tuohon kattoon. Ja täällä takana meillä kaksi koukkuu. Eli tällä on niin kuin oikein suunniteltu tämmönen paikka, että sen voi laittaa noin tuohon silloin kun sitä ei niin kuin tarvitse. Tässä on lämpötila-anturi. Se siis kertoo lämpötilan tän digitaaliselle mittarille, mistä sitten voit katsoa, että miten paljon on lämpöä. Se myös säätelee sitä pellettien määrää, eli laitat lämpötilasta vaikka, että 200 astetta, niin se pitää sen tosi tarkasti siinä 200 asteessa. Sen lisäksi on liha sisälämpömittari, eli tämä tulee tästä näin läpi. Näin. Ja tämä sitten tökätään siihen lihaan kiinni. Ja tämän saa kanssa tähän samaan näyttöön yhteyteen näin. Piuha vaan kiinni, niin. Se näkyy tuossa näytössä kanssa. Parasta tässä, että tän saa Wifin kautta etäkäyttöön myös kännykkä-appiin. Eli nyt kun sulla on tää niinku setup kunnossa, sä yhdistät sen tuonne Wifiin ja sitä kautta kännykkään, niin sä pystyt kännykällä katsoa lämpötilaa, sä pystyt säätämään sitä lämpötilaa, sä näet lihaa sisälämpötilaa, niin tää tekee kokkauksesta tosi helppoa. Nimittäin kun laitat tuota täyteen pellettejä, laitat lämpötilaa mihin haluat, sitten laitat tuon kiinni siihen, niin laitat vaikka semmoisia hälytyksiä, että silloin kun lihan sisälämpötila on vaikka 70 astetta, niin se hälyttää sinulle kännykkä, että nyt ruoka on valmista, niin pääset syömään. Eli voiko niinku helpompaa ollakaan, eli tosi pitkälle viety. Vähän tulee lämpöhävikkiä silloin, kun sä aina aukaset tämän luukun, niin tässä on mietitty sille, että se luukku ei välttämättä tarvitse aukasta. Jos sä teet vaikka 10 tuntia semmoisen pitkäaikaisen kokkauksen, niin se luukku saa olla ihan rahassa kiinni, sä näet tämän kautta, että miten liha jaksaa ja tuon kautta sitten, että paljon siellä on muutenkin lämpötila. Kun oot saanut grillin kasattua, niin tämä ensimmäinen poltto kannattaa tehdä näin. Eli ensimmäiseksi otetaan vähän pellettejä sieltä. Älä käytä missään nimessä lämmitykseen tarkoitettuja pellettejä, vaan näitä Traegerin omia pellettejä. Tällä kertaa mennään hikori maulla. Täällä itse asiassa pelletin toisella puolella löytyy nämä ruuat, mihin tämä on niin kuin erittäin hyvä. Nautaa, kanaa, possua. Kyllä tässä löytyy monta muutakin eri makua. Tässä esimerkiksi on tämmönen Signature Blending. No näitä katsotaan kohta vähän lisää. Tässä vaiheessa ei ole mitään väliä, että mitä pellettiä sä sinne käytät. Siis näistä Traegerin omista pelleteistä. Vaan tässä ensimmäisessä poltossa vaan laittaa, että katsotaan, että kaikki toimii ja saadaan lämpötilat kohille. No niin, kaadat sinne vähän pellettejä. Me ei kaadeta hirveän paljon niitä pellettejä, niin te näette paremmin, että miten se toimii. Nyt laitetaan virrat päälle. Eli painetaan tästä pyöreästä rullasta, niin sitten lähtee tuota näyttö päälle. Asetetaan tässä vaiheessa lämpötilaksi 180, eli se on siinä. Ja sitten tuota mennään tänne menuun puolelle. Menusta tässä pystyy tekemään oikeastaan vaikka mitä, mutta tässä vaiheessa käytetään tätä augeria. Ja Prime Auger. Ja silloin valitaan se painamalla tätä nappia. Näin. Se on lähtenyt hienosti käyntiin. Näkee oikein, miten se liekki leimuaa siellä. Tässä ensimmäisessä poltossa on tärkeää paistaa varastorasvat pois. Eli eka 180 astetta 20 minuuttia. Sen jälkeen nostetaan se 230, missä pidetään puoli tuntia. Oikein kunnon kärtsäys tähän alkuun. Rasvapelti tosissaan kannattaa olla paikallaan, kun tätä tekee. Nyt mulla oli se irti sen takia, että te näette ton liekin tuolla, että miten kivasti palaa.
Tätä tosiaan ei ikinä kannata tehdä näin, koska tää on aika kuuma laittaa tätä sitten takaisin tässä vaiheessa. Näin. Sitten luukku kiinni. Ja täällä me päästään seuraamaan tätä lämpötilaa. Tässä te näette, miten nopeasti tuo lämpötila nousi. Eli kun luukku on kiinni, niin se nousee niin kuin oikein humisemalla sitten. 180 on tuossa tavoitelämpötila ja nyt se nostaa sen sinne. Ja se on sitten hyvä. Tähän välin kasataan Traegerin Ranger grilli, mikä on pieni, mutta pippurinen, mikä tuutte kohta kyllä huomaamaan. Sitten katsotaan, mitä sisältä löytyy. Näin. Siinä on meille ritiile. Lihalämpömittari, mikä mittaa siis lihan sisälämpötilaa. Ruuvimeisseli. Rasvasanko. Näin. Siitä löytyy jalkojen kuminutiikat ja sitten kaava. Ensimmäisenähän me kiinnitetään tähän jalat, joten koko masina vaan. Näin. Ja sitten siihen jalat. Eli tästä laitetaan kumipäällystä sinne päähän. Nämä. Ja tästä löytyy nämä kaikki ruut, mitä tähän hommaan tarvitaan. Kumisuojat jalkojen päin. Näin. Noin. Ja sitten kahva. Seuraavaksi menee rasvapelti tänne. Näin. Sitten tänne taakse menee tää sankko. Siinä. Ritiillä vielä paikalleen. Näin. Tänne laitetaan siis ne pelletit. Tuossa se palaa. Ja siinä on hyvä kokkailla. Meillä on lihanlämpötilamittari tässä kanssa, mitä voidaan käyttää. Sitten tässä on tämä lämpötilaanto. Seuraavaksi tähän grilli ensi polttoon. Paina ylös ja ignite ja silloin ruudussa lukee bright. Silloin toi ruuvi pyörii ja pellentit siirtyy tänne polttosäiliöön. Itse asiassa tässä vaiheessa kannattaa pitää kansi auki ja ottaa nämä ritilät ja nämä pois, niin sä näet ihan konkreettisesti, että niitä pellettiä siirtyy sinne. Nyt me nähdään ihan konkreettisesti, että siinä on pellettiä ja ne on valmiina palaamaan. Eli pidä niin pitkään pohjassa, että lämpötila on 2-30. Sen jälkeen painat ignitea. Noin, pidä sitä pohjassa. Ja sit se lähtee rullaamaan. Kun käynnistät eka kertaa, polta puoli tuntia täysillä sitä, niin palaa kaikki varastorasvat pois. Sen jälkeen rupeaa vasta kokkaamaan ruokaa. Nyt tää voi jättää tähän puoleksi tunniksi ja sit tullaan ruokien kautta takaisin. Siellä palaa nyt se liekki hienosti. Sen päälle tulee lämmönohjauslevy, mikä on tämä. Näin. Näin ei tosissaan ikinä normaalisti tehtäisi. Tätä ei tarvitse tehdä tälleen, mutta kun me haluttiin näyttää tuo liekki teille, niin sen takia se on tässä vaiheessa auki. Lämmönohjauslevy sekä tuuleti jakaa tämän lämmön sekä savun tasaisesti ympäri grilli. Nyt vaan rasvapelti siihen ja grillailee. Mikäli haluat säästää omia hermoja, niin tähän rasvapelin päälle kannattaa laittaa tämmönen alumiinialusta. Näin. Rasva kun tippuu siihen päälle, se palaa siihen kiinni, niin sä voit heittää koko systeemin pois. Ei tarvitse jynsätä tuota oikeaa rasvapeltiä. Suosittelen. Sen jälkeen vaan ritillä päälle ja rillailen. Näin. Mä tehdään tänään tuota pataattiranskalaisia sekä burgerpihvejä. Ihan helposti mahtuu sikanan ranuja sekä burgerpihvit. Yläpuolelle voisi laittaa vielä kasvikset. Tästä tilaa siis löytyy ihan sikana. On myös olemassa isompikin malli, jos oikeasti haluaa tehdä todella isolle porukalle, niin sitten ehkä kannattaa harkita sitä. Näissä pihveissä näkyy hyvin tämä rasvan tippuminen, eli se tippuu tuohon rasvapelle, se valuu tuonne alas ja sitä kautta se valuu sitten tuonne sankkoon.
Ja sitten ne rasvankeräyssankko, ja on saatavilla myös tämmöisiä suojuksia. Elikkä säästät isolta siivoamiselta, kun laitat sen sinne ja sitten vaan menoksi. Vaihtoehtona ritiläille sulla on tämmönen valurautainen alusta. Elikkä tässä voit tehdä niinku pekonit, kananmunat, voit leipoa, tehdä esimerkiksi lettuja. Tuotahan voi käyttää niinku uuni, elikkä sä voit leipoa siinä ihan vapaasti tai sitten käyttää paistamiseen, grillaamiseen, savustamiseen. Tosi monikäyttöinen. Hyvänä vinkkinä on semmonen, että tää rasvapelti kannattaa suojata vaikka vahvalla alumiinifoliolla, niin ei tarvitse sit siivota niin paljon. Sitten kaadetaan pelletit sisään. Nyt valmistetaan ulkofileettä. Elikkä tässä on kunnon tämmönen köntsä. Noin. Se siihen paistumaan. Samalla kokeillaan tätä lihaa sisälämpömittarin toimivuutta. Se painetaan sinne. Noin. Se on hyvä siellä. Sitten se tulee tuosta ulos. Ja tästä sitten tänne. Näin. Vähän tiputetaan myös lämpötilaa. Se on 230 äsken, niin nyt laitetaan 150. Noin. Se on hyvä. Ja sitten vaan luukku kiinni. Kun haluat nähdä paistomittarin lämpötila, niin paina kerran tuosta keskeltä. Silloin tulee 5 sekunniksi näkyviin tuohon näytölle. Tää rangerihän kuumuu jonkin verran. Täällä pystyy pitämään kättä tälleen, vaikka tää on päällä. Mutta tuossa kohti, missä paistetaan, niin se on niin kuuma, että siihen palaisi käsi kyllä saman tien. 50 senttiä molemmille sivuille ja taakse tilaa. Alapuolella pitää olla jotain palaamatonta, minkä päällä se sitten on. Ja yläpuolella 102 senttiä, niin ne on ne minimiturvarajat. Ulkofile on ollut kypsymässä vähän reilut 35 minuuttia. Sisälämpötila lihassa oli 59 astetta, joten nyt pitäisi olla aika lailla täydellinen. Näin. Aukastaa, sitten otetaan toi lämpötilamittari sieltä pois. Näin. Sopiva murakkaa minun. Ai että. Ruoka on valmista, nyt syödään. Kyllä on hyvä. Mennään takaisin studioon. Kylläpä tuli hyvää ja helposti. Säätäminen oli tosi simppeli. Mikäli kaipaat lisää vinkkejä ruoanvalmistukseen, niin Traegerin-applikaatiosta löydät satoja reseptejä, mitä pääset kokeilemaan. Siellä voit laittaa päälle myös grill-guide, mikä on ohjelmisto, mikä säätää sitä pellettiä syöttöruuvia sekä puhallinnopeutta reseptin mukaisesti automaattisesti. Aika hurja juttu. Ranger oli pieni sekä pippurinen, niin kuin tuli luvattua. Se on hyvä vaihtoehto esim. Veneeseen tai autoon, missä sitä pitää nostella useasti. Molemmat grillit toimii ympäri vuoden. Laita peukkoa, jos tykkäsit tästä pätkästä. Kommentteihin voit laittaa kyssäreitä, me luetaan ja vastataan ihan joka ikiseen. Ja laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut, nimittäin näitä videoita tulee viikoittain. Mä oon Janne Kaperi, nähdään seuraavassa pätkässä. Morjens!